On jälleen torstai. Tämä on keskeltä sanottua kutosjakso. Tämän jakson päähenkilöinä ovat podcastin tärkeimmät jäsenet, eli te kuulijat. Te olette käsikirjoittaneet tämän jakson. Saimme valtavan määrän kysymyksiä, joihin paneudumme tässä ja luultavasti myös seuraavassa jaksossa. Tervetuloa mukaan. No niin, meillä olisi niinku Q&A. Aika makea juttu sillä, että ensinnäkin saatiin tosi hyvin kysymyksiä. Valitettavasti niin paljon, että ei me ihan jokaista pystytä. Osa niistä tietysti ollaan myös vastattu aikaisemmilla podcasteilla. Ja osa kysymyksistä oli semmoisia, että kokeillaan, kun tämä jakso tulee ulos torstai-aamuna, niin siitä muutaman tunnin päästä on kasvun ja elinvoiman ilta Nurmijärvellä Röykkä-resortissa. Muuten sinne voi olla vielä muutama paikka vapaana silloin torstaina. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Koetetaan, jos joitain tuossa olevia kysymyksiä saataisiin sinne ihan valtionjohdolle esitettäväksi, koska ne oli sen tyyppisiä, että sieltä saataisiin varmasti paras vastaus. Hei, mikä sun nimi on? Mä oon Marko. Valtteri. Ja mä oon Matti. Hyvä, me ollaan saatu tästä palautetta. Me keskeltä sanottu löytyy siis nykyään myöskin Spotifysta, niin on hyvä kertoa, että ketä täällä ollaan, kun joku tekee kuitenkin lumitöitä tai... Joo, mutta niin Q&A, ensinnäkin kiitos niistä palautteista, mitä me ollaan saatu. Selkeästi tällä meidän työllä on merkitys, se motivoi meitä eteenpäin, ja se, että saatiin näin paljon näitä kysymyksiä, niin motivoi tavallaan. Musta vähän kutkuttavakin fiilis, saa nähdä minkälainen keskustelu saadaan aikaiseksi. Toisaalta halutaan ehkä kunnioittaa sitä, että meidän katselijat, kuuntelijat haluaa kuulla sitä keskustelua, ei välttämättä juosta nyt rynnien näitä kaikkia läpi, vaan oikeasti annetaan tilaa sille pohdinnalle ja keskustelulle. Tässä keskustelussa meiltä on viitat revitty sillä, että me ollaan tavallisia janttereita, jotka on kiinnostunut politiikasta. Ehdokkuuksille ei ole nyt väliä, ne siirrytään tai revitään pois. Mutta lähdetään tämmöisellä kevyellä, tuleeko mieleen tarinoita kerrottavaksi tältä podcastin kulisseista? Tällainen kysymys meille on esitetty. No ainakin jakso, oliko 3, mikä tehtiin valtioneuvoksen kanssa. Se tehtiin meillä kotona vähän mutkikkaalla asuinalueella ja valtioneuvokselta tuli siinä vähän puuskahtain kommentti sisään tullessa, että pitikin hyväksyä tämmöinen kaava, missä on näin mutkikkaat tiet ja hän mietti, että pitääkö navigaattori laittaa, että täältä kotia osaa, mutta ilmeisesti on kuitenkin kotiin osannut. Todistettavasti on osannut. Ja itse se sama jakso, niin mulla tulee mieleen se, mehän tultiin Matin kanssa sillä vähän niin kuin te olitte viritelleet tekniikan. Mähän olen yleensä itse hoitanut tekniikan, mutta te olitte tehnyt sen valmiiksi, ja mulla oli unohtunut ladata se kameran jalka, kun se siis on vakaimellinen jalka. Ja se kippasi kesken sen lähetyksen, mä joudun hyppää siitä pois. Ja Matilla oli puheenvuoro kesken vanhaisen painavan puheenvuoron, niin kuului naks ja kamera kääntyi alaspäin. Kamera meni nippuun. Onneksi meillä oli varajärjestelmä. Kiitos Marko. Ja se on editissä itse asiassa ihan hyvin taklattu. Siitä kuulijoille haaste. Kertokaa meille, millä minuuttikohdalla tämä lähetys katkesi, niin katsotaan, huomataanko se. Kyllä me sitten ollaan testattu se vaalikonekeskustelu, niin me keksittiin lennosta, että lyödään se 2 jaksoon, ja sitten niitä introja ja outroja vedettiin, ja jokainen voi käydä katsoa, miten hyvin mentiin viikkoon, siitä ei tullut ihan mitään, mutta ei se haittaa, nämä on sen näköisiä, kun nämä nyt sattuu. Kun itse tekee, niin tulee semmoinen, kun sattuu tulemaan. Yksi semmoinen, mikä meni vähän ihoalle, mä tuossa ChatGPTltä on välillä kysynyt jeesiä, kun tätä tehdään, ja mä kysyin, että voisiko ChatGPT tehdä meistä valokuvan, semmoisen, joka niin kuin mukailisi tavallaan todellisuutta. Ja mä laitoin hänelle aihioksi sen kuvan, mikä meistä on otettu siinä vanhassa jaksossa, ja muistatte, mulla on semmoinen vaaleanpunainen pike päällä, niin ChatGPT kysyi multa, että hei, mä tarvisin vähän lisätietoja, että tämä pyöreäposkinen kaveri, jolla on toi vaaleanpunainen paita päällä, niin onko se 30 vai 40-vuotias? Piti hetki aikaa nieleskellä siinä, että ensinnäkin vedin niinku poskia sisälle, että näyttääkö se noin pyöreä poskiselta, ja sitten hän niin 10 vuodella heittää iän pieleen vielä. Eikö 9? 9, no joo. Just niin, 9,5 vai? Hei, ketä poliitikkoa, tämmöinen kysymys kysytty, ketä poliitikkoa kunnioitat eniten? Mä oikeastaan haluan vastata sen takia, että ei kumpikaan teistä vastaa tätä. Mutta mä oon seurannut pienestä asti politiikkaa, ja
en voi sille mitään, mutta oli julkinen mielikuva ihmisillä mikä tahansa Matti Vanhasesta. Mutta mulla on ollut Matti Vanhasella mahdollisuus seurata hänen työskentelyään kunnanvaltuustossa. Mä oon pari kertaa pitänyt meillä kotona eduskuntavaalien alla männävuosina tupaillan, ja nyt sitten se on ollut meidän podcastissa vieraana ja tulee vielä tuonne kasvuelinvoima-iltaan. Niin se Matin substanssiosaaminen, kaveri on niin kuin kylmän viileä, keskittyy asioihin, ja esimerkiksi ne puheenvuorot, kun se piti kunnanvaltuustossa, muistan aikanaan siis palvelusetelistä, joka on siis vasemmistolle niin kuin punainen vaate, niin se tapa, millä se pyrkii rakentaa siltoja ja perustaa näkemyksensä hyvin paljon faktoihin, ja sillä sitä faktaa riittää, se on niin kuin kävelevä kirjasto se kaveri. Mä arvostan Matti Vanhasta kaikista eniten. Joo, sä veit minun nimenomaan asiaosaajan, mutta eihän siinä ole mitään väärää, jos... Ei. Siis mä oon saanut aluevaltuustossa nyt tehdä Matin kanssa yhtä aikaa töitä, niin se, miten hän hahmottaa niin kuin sen kokonaisuuden. Mä ihailen sitä tapaa, miten hän pystyy näkemään, niin kuin vaikka me puhutaan jostakin yksittäisestä asiasta, niin hahmottaa sen kokonaisuuden niin keskeltä, että se on niin kuin mun ihailun kohde Matissa, aivan niin kuin numero 1, että Matti kun lähtee pitämään puhetta, totta kai hänen pitkä uransa, niin se kunnioitus on aika laajasti jaettu. Ja sitten yksi sellainen henkilö, mikä mun on pakko oikeastaan keskustalaisena nostaa esille, niin on Hannu Hoskonen. En välttämättä ihaile hänen tyyliään, mutta se, että kun hän puhuu semmoisesta agendasta, mistä itsekin sattuu tietämään, nyt vaikka turve. Ja hän on johdonmukainen. Niin hän on erittäin nimenomaan johdonmukainen, ja sitten myöskin ne faktat, mitä hän käyttää niissä puheenvuoroissa, niin niitä kestää muuten taklata, yrittää taklata. Joo. Ei tarvitse, nimittäin ne on kunnossa ne faktat metsäpolitiikasta ja turpeesta esimerkiksi. Mä luulen, että mä tiedän, Valtteri, sun vastauksen. Jätkät ottaa tämmöisiä helppoja. Jos mä olisin poliitikko, niin jätkä varmaan kunnioittaisi mua. Niin. Sitten mä voisin jopa sua kunnioittaa. Jätkät otti tämmöiset niin kuin matalalla roikkuvat hedelmät heti pois, että niin peruskeskustalaisia tuolta. Mulla on 3, ja mä otin haasteen vasta, koska toi kysymys tuli minulle alun perin, ja siinä luki, että voi olla useampiakin. Ja mä lähdin hakemaan erilaista politiikkaa tekeviä henkilöitä. Numero 1, poliitikkoita arvostan korkealle, on Timo Soini. Hän onnistui tekemään niin kuin oikeasti tietynlaisesta ehkä poliittisesta vitsistä hallituspuolueen. Ne sketsihahmot, kenen kanssa sitä niin kuin tavallaan aluksi lähdettiin rakentamaan. Onko toi niin kuin meriitti? Kuuntele loppuun. Hänen osaamisensa, jotta hän pystyy tuommoisen kokonaisuuden rakentamaan, niin se on verratonta. Ja toinen, minkä Timo Soini on tuonut, hän on tainnut tehdä lopputyönkin populismista, ja populismia en välttämättä arvosta, mutta Timo Soini on tuonut semmoisen jatkuvaan poliittiseen jargoniin itse asiassa ihan niin kuin mukavan kulman sillä, että hän on tuonut sitä keskustelua huomattavasti paljon lähemmäksi ihmistä. Siinä on ensimmäinen, ketä kunnioita, toinen on kristillisdemokraattien Päivi Räsänen. Eikö tuohon Soiniin saa niinku yhtään tarttua? No sano, anna tartu pois. Niinku tavallaan se, että mä toki arvostan sitä, mutta että kunnioittaisin tuon populismia ton niinku sen tarinan takia. Siis tarinahan on niinku sen lopputulos on kaikkiin tiedossa. Se niinku murtu. Eli mihin sillä päästiin. Timo Soini on siinä mielessä hyvä kaveri, että se hänen populisminsa, niinku siihen on helppo uskoa, jos 100% luottaa, että se jätkä hahmottaa ja ymmärtää ne politiikan monimutkaisuudet laajasti siellä taustalla. Ja mä oon itse asiassa valmis uskomaan, että Timo Soini niin kuin on siinä hyvä. Mutta hänen perässään on niitä opetuslapsia, kymmeniä tuhansia, joilta se oleellinen asia, se substanssi puuttuu täysin, mutta ne tarttuu siihen niihin sutkautuksiin. Niin. Ja se taas turmelee meidän politiikkaa. Tämä oli ihan karmeita sun vasta. Jos sä Soinista jo näin paljon innostut, niin en malta odottaa, mitä kaikkea meillä on jäljellä. Siis eihän mä sitä tarkoita, että kaikki se, mitä Soinin auran mukana tulee, että mä olisin siitä samaa mieltä. Torilla kävin hyvän keskustelun, missä joku ihminen sanoi, että jos joku puolue vastaa yksittäisen ihmisen arvoja täysin, niin silloin on joku pielessä. Niin sama juttu varmaan niin kuin näiden, eihän mä tietenkään Timo Soinin kanssa ole kaikesta samaa mieltä, mutta mä arvostan sitä, miten se on rakentanut tohon vielä, että se kaikki meni sirpaleiksi, niin siinähän kävi vaan niin kuin suurille imperiumille on aina käynyt, että lopulta sitten
siellä tapahtuu se isän murha ja se homma loppuu siihen. Toinen henkilö, jota arvostan korkealle, on Päivi Räsänen, kristillisdemokraatit. Hänen mielipiteistä ja linjavedoista voidaan olla montaa mieltä, mutta se, miksi mä arvostan häntä, on se, että hän on ainakin suoraselkäisesti sitä, mitä on, meemeistä huolimatta, siitä julkisesta keskustelusta huolimatta. Poliitikoilla on monesti kiusaus lähteä vähän semmoisen niin kuin korvasyyhyn matkaan ja kuunnella ja kuulostella vähän, mitä jengi on mieltä ja sitten antaa semmoisia suosittuja kommentteja. Päivi Räsänen ei ole lähtenyt tuohon koskaan. Ja mä arvostan sitä, että hän on suoraselkäisesti sitä, mitä on. Siitä huolimatta, että koirat aika paljon ympärillä haukkuu. Mun mielestä profiililta niin kuin Räsänen ja Soinin on hirveän samanlaisia tyyppejä. Okei, että Räsänen ei ole saanut sellaista kansanliikettä aikaiseksi, mutta niillä on se oma, jossa ne on hirveän johdonmukaisia. Mäkään en pysty arvostamaan sitä niin kuin Räsäsen niin kuin tapaa tehdä sitä politiikkaa. Se arvomaailma siellä pohjalla on tosi terve ja sen puheenvuorot eduskunnassa on hyviä. Mutta se millä tavalla se tekee itsestään marttyyriä ja hakee pasta. Ei. Kolmas poliitikko, jota arvostan suuresti, on Sanna Marin. Tämä johtuu Instagramista. Tämä joudutaan nyt leikkaamaan aika pahasti tämä. Sanna Marin. Mä en ole Sanna Marinin niin kuin vapaa-ajan käytöstä samaa mieltä, ja me ei olla talouspolitiikassa monestakaan asiasta samaa mieltä. Mutta se hetki, kun Sanna Marin johti Suomea pääministerinä, on Suomen poliittisen lähihistorian, mahdollisesti jopa koko Suomen poliittisen historian vaikein tilanne. Siinä oli koronakriisi, ja siinä oli tämä NATOn liittymisen prosessi. Eduskunta ja hallitus oli erittäin yksimielinen. Oletko lukenut sen Vanhasen kirjan? Olen lukenut Vanhasen kirjan. Joo, no eihän se oi vitsi. Onko se vieläkin sitä mieltä, että se oli yksimielinen? Niin. Ja onko se vieläkin sitä mieltä, että se oli Marinin ansiota? Se oli ihan sivurooli. Se pyysi Mattia jeesaamaan. Matti jeesasi enempi kuin... Hän pyysi Mattia ja he pystyivät yhdessä taklaamaan presidentin pois siitä jutusta, jolloin Sanna Marin osoitti jykevää johtajuutta. Höpö. Siis sehän halusi vaan sitä näkyvyyttä. Juuri niin. Sillä ei ollut mitään muuta tavoitetta. Hänen koko poliittinen ura perustuu puhtaasti siihen, että hän tykkää itsestään ja esilläolosta. Ja piste. Siihen ei ole mitään lisättävää. Emme ole tuosta täysin eri mieltä tuosta asiasta, mutta niin kuin, Sanna Marin on saanut poliittisen uransa aikana valtavasti kritiikkiä ja aivan ansaittua kritiikkiä. Mutta mä ajattelen, että silloin kun on paikka antaa positiivista palautetta, ja kun se on ansaittu, niin mä annan positiivista palautetta. Sanna Marin on taitava poliitikko, hän on vienyt Suomea paljon maailmalle näkyville. Se, että missä hän tällä hetkellä tuolla heiluu ja ottaa valokuvia Victoria Beckhamin kanssa ja muuta, niin se on vain välimalli. Sanna Marin, mä ennustan, että Sanna Marin tulee tekemään paluun Suomen politiikkaa. Mä toivon, että Sanna Marin tulee tekemään paluun Suomen politiikkaa. Viimeistään vuoden 2036 presidentinvaaleissa Sanna Marin tulee menemään toiselle kierrokselle. Se on valitettavaa ja ikävää, että niin todennäköisesti tulee tapahtumaan, mutta mä toivon sydämestäni, että hän pysyy Suomen politiikasta, sisäpolitiikasta, puoluepolitiikasta pois, koska se ihan todennäköisesti niin Valtteri otti tämän sen takia, että se tietää, että tämä on mulle niin kuin poliittinen heikko kohta. Mä oon muuten sitä mieltä, että Paavo Väyrynen on aika kova jätkä myös. Okei. Miettikää oikeasti, mitä se on saanut aikaan se äijä. Mä oon sitä sukupuolta, mä oon nähnyt vaan niitä videoita, missä se siellä hississä aina ilmestyy hänen silmät. Jos me olisi noudatettu Paavo Väyrysen politiikkaa, niin me ei oltaisi EU:ssa. Ei oltaisikaan. Esimerkiksi. Ei oltaisikaan. Jos Paavo olisi saanut vain joukot kasattua sinne taakse. Niin mutta sen sijaan me noudatettiin Sanna Marinin politiikkaa ja me ollaan nyt Natossa. Ja meidän perhepolitiikka olisi paljon surkeammalla tasolla ilman Paavo Väyrystä. Niin, nimenomaan ilman Paavo Väyrystä, kyllä. Niin. Mutta nyt kun kaveri veti noin punaisen kortin niin kuin pöytään, niin mä arvostan Li Anderssonia paljon enemmän poliitikkona kuin Sanna Marinia. Et vaikka me ollaan ihan kaukana poliittisesti toisistamme, niin Li Andersson niin kuin henkilönä, politiikan tekijänä, niin täytyy sanoa, että se on arvostettava. Jos mietitään, että mistä niin eri pääministerit muistetaan. Paavo Lippunenhan oli Suomen oikeistolaisin pääministeri laman jälkeen. Okei, ehkä vasemmistolaisistakin tulee niin kuin arkirealisteja, sit kun on ihan pakko, kuten vaikka laman jälkeen. Mistä Matti Vanhanen muistetaan? Ei puhuta siitä, ne on varmaan monella mielessä ne tuppilaudet ja muut, jotka sitten ei ikinä ollut oikeasti olemassa, mutta niistä se muistetaan. Sitten Juha Sipilä, kiky-sopimus ja Suomen talous ekaa kertaa kasvuun niin kuin 20 vuoteen. Ne alijäämät. Ja mistä Sanna, milloin se oli muuten pääministeri? Se liittyy johonkin koronaan. Hetkinen, se tuli Rinteen tilalle. Niin, sillä
Hei, mulla on aivan tulikuuma uutinen, uusi, siis tältä hetkeltä. Maailmanpolitiikasta. Kremli on tiedottanut. Okei. Suuret uutiset Yle tulee mulle tähän puhelimeen. Putin suostuu keskeyttämään iskut Ukrainan energiainfrastruktuuriin 30 päivän ajaksi. Herää kysymys, että mistä tässä on kysymys? No siinä ainakin näkyy heti valokuvassa, niin se yksi oranssinaamainen kaveri on sitä kättelemässä. Onko toi Victoria Pekka, mikä on sen takana? Ei. Ei ole, mutta ei se ongelma. Siis 30 päiväksi Niin. energian. Venäjän presidentti Putin on tiistaina hyväksynyt Yhdysvaltain presidentti Trumpin ehdotuksen, jonka mukaan Venäjä ja Ukraina lopettavat toistensa infrastruktuurin iskemisen 30 päivän ajaksi. Asiasta kertoo Venäjän hallinto Kreml. Se, että Kreml kertoo tällaista, niin herät kyllä kysymyksiä, että siellä saattaa olla jotain ketuhäntiä kainos, mitä ei vaan. Niin varsinkin, että Kreml ilmoittaa ensin ton uutisen. Joo. No siis lähtökohtaisesti se on hyvä asia, että jos... Mutta pitääkö se paikkaansa, niin ei kannata heti uskoa. No ei. Mä olin yhden suuren perheyhtiön johtajan puheenvuoroa kuuntelemassa tuossa muutama viikko sitten, ja siellä tuli semmoinen yhteenveto, että oli politiikasta mieltä mitä tahansa, niin laihakin rauha tekisi hyvää liiketoiminnalle. Ja ihmisiähän siellä kuolee. Ja mun mielestä se on niin kuin lähtökohta, että se rauha pitäisi saada niin kuin oikeasti aikaiseksi. Siitä mä oon vähän ihmeissäni, että meillä on meidän presidenttikin aika tiukasti tuolla niin kuin vaatii lisää sotatoimia. Niin se on ehkä semmoinen, niin kuin, että mun mielestä se rauha pitäisi olla, niin kuin, ei se nyt vaadi sotatoimia, mutta omilla lausunnoilla niin ei se ainakaan sitä rauhaa ole. Jos pikkusen voi tietysti vakava ääre edessä, mutta vähän sillä niin kuin keventää, että Suomella ei tuommoista uhkaa ole, koska meidän lainsäätäjät näyttää tällä hetkellä siltä, että ei meillä mitään energiainfraa tänne koskaan tulossakaan, mitä kukaan voisi koskaan pommittaa, ne meillä ei tuommoista ongelmaa. Eikä sellaista ole koskaan ennen ollutkaan. Ei, meillä sähköhän tulee generaattorista per talo. Meillä tulee pistorasiasta. Niin. Joo, ja miksi pitää tappaa niitä eläimiä, kun lihaa voi ostaa kaupasta. Hei, seuraava kysymys, mikä on meidän kuulijoilta tullut, että mitä hyvää, mä ehkä vähän muotoilen tätä meidän tähän keskusteluun, tässä kysytään, että mitä hyvää näet valtuustosi edustajissa, jotka edustavat vastakkaista politiikkaa, mutta ylipäänsä me ollaan keskeltä sanottu podcastia, ja me edustetaan tämmöistä keskeltä, ei veneen laidalta semmoista heiluttelevaa politiikkaa, vaan tämmöistä keskeltä politiikkaa, niin mitä hyvää me nähdään meidän poliittisissa kilpailijoissa tai jotka on meitä vastakkaisella laidalla? No tämmöisellä niin kuin kunnallisvaltuustotasolla meillä nyt on tuossa kokemusta muutamista esimerkiksi toritapahtumista, niin tosi mukavia keskusteluja kokoomuksen ehdokkaiden kanssa, KD-ehdokkaiden kanssa. Se täytyy sanoa, että SDP:llä on erittäin hyvää hernekeittoa. Mä tykkään siitä, että tämmöisessä niin kuin kunnallispolitiikassa niitä asioita sitten kuitenkin lopulta tehdään aika lailla yhdessä. Ja ehkä just mietin, että mikä on keskustalle tai keskeltä sanottua podcastille, niin mikä meille on sellainen vastakkainen voima. Niin voisiko se olla vain jonkunnäköinen repiminen tai ääriliikkeiden huutelu. Mun on vaikea nimetä mitään puoluetta, mikä ehkä keskustalle olisi sellainen vastavoima. Niin, ei varmaan ole sellaista niin kuin varsinaista vastavoimaa muuta kuin se, jotka jää kotia. Että se nukkuvien puolue on tavallaan demokratian vastapuolue. Et silloinhan sä et käytä sitä sun mahdollista niin kuin äänioikeutta, jos sä jäät kotiin. Jep. Et voi vaikuttaa mihinkään. Mutta kuntapolitiikka, aluepolitiikka, siellähän ei ole tämmöistä hallitus-oppositio-asetelmaa niin kuin lähtökohtaisesti olemassakaan, vaan se on enemmän yhteistyötä. Ja siinä oikeastaan ratkaisee niin kuin hyvin paljon se, että minkälaisilla yhteistyötaidoilla edustajat on sitten missäkin puolueessa varustettu. Mutta täytyy sanoa, että vaikka niin kuin perussuomalaisten kanssa, nyt kun on tutustunut tässä niin kuin vuosien varrella, niin sielläkin on tosi rakentavia, hyviä tyyppejä mukana. En sano, että kaikki, niin, mutta se, mikä sama kaikissa puolueissa. Se mikä perussuomalaisista pitää sanoa, niin vaikka ne niinku saattaa rääpiä tuolla julkisesti ja sosiaalisessa mediassa varsinkin ja muuta, mutta sitten kun niiden kanssa kahden kesken juttelee, niin ne on ihan... Et ehkä siinä mielessä niinku keskeltä sanottu podcast, että mä en niinku ainakaan, joku muu tietysti on parempi arvostelemaan, mutta mä en suhtaudu tai käyttäydy eri tavalla kunnanvaltuustossa esimerkiksi kuin vaikka sosiaalisessa mediassa. Mulla ei ole eri rooleja siinä. Mutta sitten toinen juttu on se, että mun mielestä
ei politiikassa saa asetella tollain vastakkain, että vaikka tämä vasemmistolainen ajattelumaailma on tosi kaukana ja tosi vieras itselle niin kuin mun omasta, mutta jos sitä ei olisi, siis ei olisi vasemmistoliittoa tai vihreitä tai demareita, niin olisi merkittävä ihmiskunta, jolle ei löydy kanavoida sitä omaa ajattelumaailmaansa meidän yhteisten asioiden päätöksentekoon. Ja silloin, jos sitä ei olisi, jos olisi siis malli, jossa kun keskusta voittaa, se saisi kaikki paikat, niin se polarisoisi tätä meidän yhteiskuntaa ihan hulluna. Olisi niitä, jotka on tosi tyytyväisiä, ja sitten niitä, jotka on tosi tyytymättömiä. Ja se, että meillä olisi mielenosoituksia koko ajan tuolla, niin olisi paljon todennäköisempää. Mutta pakko on sanoa tuohon väliin, ennen kuin Valtteri pääsee ääneen, että kyllä me silti minun mielestä tällä hetkellä, niin mikä on vihreiden agenda? Siis nykypäivänä. Kaikki puolueet on ympäristöpuolueita. Ei niitä tarvita mihinkään. Kuka vastustaa ydinvoimaa? Ei kukaan. Vihreätkin on sitä mieltä, että se on hyvä juttu. Joo. Mitä niille jää? Niin ehkä se on semmoinen, niin kuin, minkä voisi, vaikka se ei ole vastakkainen, mutta niin se, siis se on sitä mun niin mielestä ehkä ihmettelee. Se on ääriliike. Enempi niin kuin ihmettelee, että mitkä on niiden niin kuin kärjet. Mutta ääriliikkeetkin määrittävät lopulta keskustan sijainnin poliittisella kartalla. Me tarvitaan sinne oikeistoon, me tarvitaan sinne vasemmistoon, jotta keskustakin löytää paikkansa sieltä välistä. Kyllähän niin kuin vasemmisto haluaa keskustan mukaan hallitukseen, ja nyt kun kuuntelee eduskunnan keskusteluja, niin lähes koko ajan valitetaan siitä, että keskusta ei suostunut lähteä hallitusneuvotteluihin. Jotenkin niillä on koko ajan ikävä sinne niin kuin keskustaa edelleen. Ja niitä on vaikea kunnioittaa sitä ajatusta, että keskusta kunnioittaa äänestystulosta, että kerran tuli turpiin, niin sitten annetaan välillä muille. Mutta olisi siinä silti voinut paperin jättää. No jälkiviisas on helppo olla, että olisi jättänyt jonkun paperin, mutta niin olisi saanut nuo argumentit. Olisi linjannut vaan niin jyrkästi keskustalaiseen tapaan, että nämä on meille kynnyskysymyksiä. Minusta se on vaan suoraselkäistä, että ilmoittaa, että me ei valitettavasti ole käytettävissä, meillä ei ole mandaattia. Mä pidän erittäin tärkeänä sitä, että nyt meillä on tuolla muodostettu hallitus. Nyt vähän näyttää hurjalta se, että perussuomalaisten kannatus näyttää nyt kunta- ja aluevaaleissa ottavan aika ison notkahduksen. Kyllä. Mä pahoin pelkään, että me tullaan näkemään perussuomalaisilta vielä sellaisia irtiottoja tuolla niin kuin kansallisessa politiikassa, millä koitetaan pedata sitten viimeistä eduskuntavaaliasetelmaa, jotka alle 2 vuoden päästä. Nyt mä vetoon niin kuin pääministeri Orpoon, että pidä toi homma lapasessa, pitäkää se hallitus toimintakykyisenä loppuun asti, ettei tässä käy. Nyt me nähdään jo Riikka Purra, hyvin harkitsematon kommentti, kun ilmoitti siitä, että datakeskusten sitä sähköveroluokkaa tullaan nostamaan. Suomeen on tällä hetkellä suunnitteilla ja investointipäätöstä odottaa 10 miljardin euron edestä datakeskuksia. Nyt iso datakeskusrakentaja on ilmoittanut, että 12 ensimmäisen niin kuin seuraavaksi putkessa olevan hankkeen kaikki kehitystyö on laitettu jäihin. Mitään ei tule tapahtumaan, jos tämä menee tämmöiseksi hölmöilyksi. Siellä on yksi konsulttitoimisto laskenut niin, että jos tuota sähköveroluokkaa nostetaan, Suomi ei ole enää kilpailukykyinen kokonaiskustannuksilta ottaa vastaan noita datakeskuksia. Ja se on musta... Niin kuka oli sanonut niin? Siis nyt en muista tämän konsulttiyhtiön selvitystä, että kuka sen teki, mutta meillä on iso riski siitä, että nämä 10 miljardia euroa menee Puolaan tai Irlantiin. Kokonaisinvestointi on 10 miljardia, josta tulee Suomeen 1 miljardi. No rautaa on, siis joo, kyllä palvelinten osuus on iso, mutta joka tapauksessa se on 10-numeroinen lukumäärä, mikä tänne Suomeen sitten euroja. Tämä mun mielestä hyvin osoittaa sen, että miksi tuommoisia Matti Vanhasia niin kuin tarvitaan. Että niillä on niin kuin harkintakykyä tuommoisissakin asioissa, että ei lähdetä ottaa irtopisteitä, että kun yleinen paine on silleen vähän kyseenalaista noiden datakeskusten niin kuin alennettu veroluokka, niin sitten heti otetaan se tikun nokkaa. Kun toi on ajoituskysymys, ensin ne investoinnit tänne ja sen jälkeen ne verot ylös, ne ei enää pakene mihinkään. Tästä mä oon niin kuin täysin samaa mieltä, että se mun mielestä pitäisi nimenomaan ottaa se hyöty. Niinhän kaikki muutkin maat toimii. Kyllä. Että se meidän oma etu, niin meidän pitäisi rohkeammin pystyä ajamaan sitä meidän omaa etua. Mutta tässä tavallaan tullaan siihen, että oikeasti politiikka on myös ajoituskysymys. Niin on. Sen takia olisi kiva aina laukoa suoraan, tiedätkö, hirveän selkeä, että joo, ilman muuta verot ylös vaan ja verot alas, milloin missäkin tilanteessa. Pitäisi vähän olla sitä pelisilmää, että mitä se tarkoittaa. Kun se, mitä poliitikot sanoo, niin sillä on oikeasti merkitystä. Mitä yritykset tekee. Ja Matti sanoi tuohon mun mielestä, niin tämä on eri aihe, mutta siis perintövero. Niin Vanhasen Matti hän käytti siinä tosi hyvän, niin kuin, että
tämmöinen uudistus kun tulee, niin se pitää tehdä sitten se päätös niin kuin nyt. Jep. Eikä niin, että ruvetaan puhumaan julkisuuteen, että tämmöisiä uudistuksia on tulossa ja sitten se pysäyttää, niin kuin, tuo epäselviä tilanteita. Sipilän hallituksen liikenneministeri Berner silloin ilmoitti, siis suunnitellaan jotain tämmöistä veroluontoista tai tämän tyyppistä juttua. Käytettyjen autojen kauppiaat ilmoitti, että kauppa pysähtyi kuin seinään. Kyllä, oli monen kuukauden aivan täys, niin että mitään ei tapahtunut. Tuo datakeskushomma, siitä on nyt tullut muutama vastakkainen kommentti siitä, että se sähkö ei riitä, ja mitä jos se sähkö loppuu kesken, ja jääkö tästä edes niin kuin euroja Suomeen. Erikoinen keskustelu. Kaikin puolin. Fingrid on nyt 3 vai 4 tuntia, kun tätä tehdään tiistaina, niin antanut lausunnon, että he toivoo lisää datakeskuksia. Datakeskukset, tällä hetkellä valmiina olevat datakeskukset kuluttaa 3,6% teollisuuden kuluttamasta sähköstä. Ei se ole ihan hetkeen niin kuin Sivulan tai Hartikaisten perheen lattialämmitys menossa kiinni sen takia, että et no datakeskuksia tänne tulee. Jos Fingrid niin kuin kantaverkon haltijana ilmoittaa, että me toivomme lisää datakeskuksia. Okei, sitten on hyvä kysymys, että onko ne niinku Microsoftit ja Googlet ja tämmöiset niinku vakaat pitkän tähtäimen toimijat, vai perustetaanko tänne jotain niinku Bitcoin-louhimoita, ja mun mielestä niitä ei tarvitse perustaa. Mutta nyt oikeasti malttia siellä. Mä ymmärrän, että perussuomalaisilla on nyt paine päästä antamaan jotain niinku räväköitä mielipiteitä, jotta saataisiin jollain tavalla sitä hiipuvaa kannatusta nyt niinku korjattua, mutta tuolla voidaan saada isoja tuhoja aikaa. Niin mun mielestä silloin kun tämmöinen niin kuin tulee ryntäys johonkin tiettyyn alaan, niin se haisee, niin kuin, itse ottaa silloin ehkä vähän etäisyyttä siihen. Niin kuin, mä en tiedä, onko se käynyt ilmi, mutta esimerkiksi datakeskuksiin, niin mä en ole välttämättä semmoinen, että mä oon siellä ensimmäisten joukossa pitämässä lippua, että Suomeen datakeskuksia. Miksi sä oot kriittinen? En mä ole kriittinen välttämättä, mutta mä haluan ottaa, niin kuin, että mä kerkiän katsoa ne kaikki muutkin, mihin kaikkeen se tulee vaikuttamaan. Onko se vähän liian iso asia ymmärtää? Ei. Mutta just sen takia, että jos ollaan niinku, jos me ryykätään niinku tohon suuntaan, niin esimerkiksi se, että nyt tämä sähkön riittävyys, sitä mä en niinku epäile yhtä, etteikö meillä sähkön riittävyys, mutta siellä kuitenkin perusteluissa käytetään sitä, että on kestämätöntä, että on miinusmerkkistä sähköä Suomessa. No mitä se tarkoittaa sitten niinku kotitalouksille, pörssisähköä? Jos meillä ei olekaan enää miinusmerkkistä sähköä, niin keskihintahan se vaikuttaa. Niin, totta kai se vaikuttaa. Ei välttämättä korottavasti. Joo, siis kyllä se tulee sitä korottamaan, mutta se sähkömarkkinan tilanne on tällä hetkellä epäterve. Niin eli sähkön tuottajat joutuu maksamaan siitä, että ne tuottaa sähköä. Se ei ole vastuullista niin kuin päättäjiltäkään pitää sitä tuossa tilanteessa. Niin, kyllä se volatiliteetti pitäisi saada siinä sähköhinnassa alemmaksi, ja se olisi myös kuluttajaetu, että se on ennakoitavampaa se. Ja siihen yksi iso ratkaisu voisi olla datakeskukset, joiden sähkön kulutus on erittäin ennakoitavaa. Joo, ja sehän on niinku taklattukin niin, että heillähän on oma varavoima. Kyllä. Tarvittaessa he pystyvät tuottamaan sit sillä dieselvaravoimalla sit sitä ei niin puhdasta energiaa, mutta sen takia mä en ole itse sellainen niin kuin persoonana, että kun syntyy joku trendi, niin joku Irlannin esimerkki, niin eihän sekään niin kuin mikään maailman paras tilanne ole heidän kannalta, mutta maltti. Vähän niin kuin siinäkin se keskitien kulki, että mä en ole jarruttamassa, mutta en ole lyömässä kaasua, mutta annetaan vähän vettä virrata ja edistetään hankkeita, mutta ei välttämättä olla niin, että kaikki vaan tänne. Sieltä tulee just nämä Bitcoin-kumppanit ja kaikki muutkin. No siellä ei ole luvitettu ainakaan vielä yhtään tämmöistä niin kryptovaluutta-juttua, että kyllä on tämmöisiä isoja investoreita, jotka tänne on tulossa. Musta on niin kuin erikoista, että jonkun iltapäivälehden kesätoimittaja saa sitten aikaan tavallaan tämmöisen hässäkän täysin tarkistamatta faktoja, täysin kysymättä niin kuin esimerkiksi vaikka, niin kuin, että jos valtion omistama kantaverkko koko sähköverkosta tässä maassa vastaava Fingrid sanoi, että ei muuta kuin lisää tänne vaan datakeskuksiin. Joo. Niin millä kompetenssilla joku klikkiotsikko niin kerjää ja sitten kieltää sen koko datakeskustoiminnan, aloittaa tämmöisen hässäkän? Olisi muuten siisti käydä keskustelu, kun ihmiset on tässä vastauksia, mihin mitä meidän pitää keksiä kysymyksiä. Tuli mieleen tästä kesäjournalismista. Nyt musta tuntuu, että meidän niin journalismin taso vastaus on, että se on heikentynyt merkittävästi. Mikä ei siis sitä kysymys. ole. Siis Mutta ei puhuta siihen, nimittäin meillä on tässä erittäin hyvä aasinsilta seuraavaan kuulijakysymykseen. Luonteva sellainen. Mitä mieltä huumausaineiden käyttöhuoneista?
Eikö nekin ole semmoisia sähköä kuluttavia tiloja? Niin, taustatukseksi voidaan sanoa, että eduskuntahan tästä asiasta päätti muutama viikko sitten, ja se päätös äänestyksen jälkeen oli sellainen, että käyttöhuoneita ei nyt ainakaan toistaiseksi tule, mutta on varmasti hyvä, että me annetaan oma kantamme siihen. Joo, se muuttaa todennäköisesti sitten niitä lopuiltakin, jotka niitä kannattaa, niin se varmaan muuttaa sitten näette, kun me lausutaan tästä. Niin, nyt kun nyt äänestys linjataan. on pidetty, niin me voidaan Joo, linjata juuri kyllä. näin. Kyllä. Niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, ettei tarvitse koko ajan poukkoilla. Niinhän Sauli Niinistökin teki, että hän ei antanut NATO-kantaa sen, ennen kuin yleisö oli puhunut. Niin. Mun mielestä tässä on nyt hyvin samanlainen tilanne. Niin, kyllä. Mutta siis mun mielestä Onko teillä lähipiirissä huumeiden käyttäjiä? ei nykyään. Onko ollut? On ollut. Sä oot päässyt näkemään sitä vähän läheltä. No ei niin lähipiiristä, että voisin sanoa, että olisin ollut täysin rinnalla kulkija, mutta kuitenkin työkaverin kautta ja sen pystyy niinku sen verran läheltä kuitenkin, että tietää niitä arkisia tilanteita, tietää niitä äkkilähtöjä ja niin edelleen, mihin kaikkeen se vaikuttaa. Mulla on kans, ei nyt ihan läheltä, mutta siinä verran kuitenkin, että ymmärrän vähän mistä on kysymys. Ja mun mielestä tämmöisiin huoneisiin liittyy niin kuin yksi ongelma. Se huumeriippuvuus on niin kova riippuvuus, että se huume otetaan silloin, kun se on tossa, eikä ruveta miettimään, että missä on käyttöhuone. No niin kuin suurimmalta osin. Paitsi niillä, jotka lähtee vähän huvikokeilemaan. Hei, tuolla on laillinen paikka mennään sinne testaan. Eli se madaltaa kynnystä lähteä. Se tekee itse asiassa, hei, meillä on täällä yhteiskunnassa huumeiden käyttöhuoneita. Se tekee tietyllä lailla yleisesti hyväksyttäväksi huumeiden käytön niin kuin ajatuksen tasolla. Jolloin mun mielestä se loisi siis vain matalamman kynnyksen lähteä kokeilemaan huumeita. Joku nykyään, niin silloin kun me oltiin nuoria, niin silloinhan niin kuin nuoret ryyppäs. Ei ne ryyppää enää, ne vetää suoraan huumeita. Niin se, että me luota systeemi, jossa tämä mahdollistettaisiin, niin ei kuulosta niin kuin hyvältä idealta. Niin mä oon ylipäätään kovemman politiikan kannattaja niin kuin huumeet. Se on, niin kuin Valtterin kanssa jossakin kohtaa sitä puhuttiin, että se on rikollista toimintaa niin kuin lähtökohtaisesti. Että miksi me luotas niin kuin rakenteita semmoiselle toiminnalle, mikä ei ole niin kuin ensinnäkään kansanterveydellisesti hyväksi. Joo, ne perusteluthan liittyy siihen, että siellä voidaan tehdä valistusta esimerkiksi niissä huumeiden käyttötiloissa. Niin, että siinä on sairaanhoitaja vieressä ja niin, mutta mä en niin kuin vaan itse ymmärrä, että samalla perusteella niin mehän voitaisiin, jos tämä on huono vertaus, mutta jos verrataan vaikka tupakointiin, niin meillähän pitäisi rakentaa samalla tavalla siis tilat yhteiskunnan varoilla. Mekin ollaan minä olen henkilökohtaisesti riippuvainen nikotiinista. Joo, mulle kanssa semmoinen ei, mutta siis tupakoitsijathan häädetään siitä taloyhtiöstä kauas. Niin, ei parvekkeellakaan mutta jos heroinia käytät, niin siihen kyllä huone varmaan järjestetään, jos tämä saadaan aikaa. Mä en itse ole kovemman huumepolitiikan kannattaja. Mä en usko siihen, että rangaistuksia koventamalla ja poliiseja lisäämällä toi asia ratkaistaisi, tai että mä uskon, että ne on nimenomaan niin kuin pehmeiden arvojen niin kuin kautta syrjäytymisen ehkäisemistä, mielenterveystyötä jo nuoresta lähtien. Mitä tulee noihin huumausaineiden käyttöhuoneisiin, niin niitä maailmalla jonkun verran on. Muutamia esimerkkejä niistä kuultu. Esimerkiksi Sveitsissä on ilmeisesti tilanne, missä niitä ollaan kokeiltu ja niitä on käytössä. Eli se perusajatus on siitä, että tuodaan se huumausaineiden käyttö sieltä pimeiltä kaduilta pois, jossa siihen voi liittyä paljon muutakin rikollisuutta, tuodaan se vähän niin kuin valvottujen silmien alle. No Sveitsistä kuuluu, että siellä tapahtuu tänä päivänä myöskin huumausainekauppaa samoilla perusteilla ajatellen, että parempi, että se tapahtuu täällä valvovien silmien alla, kun se tapahtuu tuolla pimeällä kadulla. Se on se seuraava askel. Ja me ei päästä mun mielestä siitä asiasta eroon, että huumausaineiden käyttöhuoneita kannattaa voimakkaasti myös sellaiset ideologiat, joiden lopullinen tarkoitus on huumausainepolitiikan niin kuin keventäminen ja lopulta kannabiksen laillistaminen. Mä en tarkoita, että kaikki huumausaineiden käyttöhuoneita puolustavat olisi sitä mieltä, mutta siellä taustalla vaikuttaa sellainen ideologia. Ja sehän on selkeästi nähtävillä. Jos katsotaan tiettyjen ideologisten ryhmien, niin kuin, mitä he on ajanut, minkälaisia aloitteita he on tuonut, minkälaisia lakiesityksiä he on tehnyt, niin sehän on selkeästi joidenkin intresseissä saada siitä laillinen niistä miedommista niin kuin aineista.
Kun me puhuttiin opetukseen liittyvistä asioista, niin silloin, tai sitten Matti nostaa, että on tosi tärkeää kuunnella niitä ihmisiä, jotka siellä rajapinnassa työskentelee. Mun ymmärryksen mukaan poliisi aika yksimielisesti vastustaa näitä huumausaineiden käyttöhuoneita. No mä kuuntelin eduskunnan sen lähetekeskustelun tähän liittyen, ja eduskunnassakin on pari poliisia. Ja yksi poliisi sanoi, että hän näkee aika ongelmallisena sen, että miten huolehditaan siitä, että se poliisi, joka siinä vaikka Piritorin nurkilla olevan käyttöhuoneen kohdalla ajaa sillä maijalla pois ja kääntää katseensa pois sieltä, koska tällä hetkellä joka tapauksessa huumausaineen hankinta ja hallussapito on rikollista. Niin onko se sitten, että kun sä avaat sen oven, niin sen jälkeen se on laillista? Vai miten? Sitten kun tullaan näihin Sveitsin juttuihin, eduskunnassa ei välttämättä aina puhuta totta, ja mä en ole faktoja sekannut, mutta joku edustaja piti puheenvuoron Portugalista, jossa käyttöhuoneet otettiin joitakin vuosia sitten käyttöön. Siellä huumeiden käyttö lisääntyi merkittävästi sitä myöten. Ja siellä ollaan tällä hetkellä laittamassa käyttöhuoneita kiinni. Ja. Ne, joilla siis on kokemusta käyttöhuoneista, niin ne on pistämässä niitä takaisin kiinni. En usko, että on toimiva konsepti. Ja se seuraava askel on just se, että no niin, kerran niitä nyt täällä käytetään, niin samakaan on myydä, että saadaan verotuotot Suomeen. Kun se peruste siellä taustalla on se, että kun huumausaineen käyttörikoksia tapahtuu joka tapauksessa, niin miksi me ei sitten niin kuin avata huonetta, että se voidaan turvallisesti tehdä. Tässä yhteiskunnassa tapahtuu valitettavasti myöskin väkivalta- ja seksuaalirikoksia. Emmehän me yhteiskuntana ole siihenkään huonetta tarjoamassa. Missä näitä rikoksia voi niinku toteuttaa. Juuri näin. Joo, ja siis mä ymmärrän sen tavallaan vasemmistolaisen ajatuksen siitä, että se, kenellä on jo ne ongelmat, niin sitä pyritään niinku viemään entistä syvemmälle, että se joutuu kadulla tekemään. Että se olisi tavallaan, että ne saataisiin niinku turvallisemman ympäristön piiriin. Mutta tavallaan se ajatus siitä, että sitten tehdään päätös, joka itse asiassa lisäisi niitä ongelmia, niin se on paljon pahempi asia silti se yhteiskunnan näkökulmasta. Yksilön näkökulmasta se on hankalampi kysymys tuossa. Kyllä, just näin. Ja se yksilön näkövinkkelistä, niin sillähän tarkoitetaan hyvää, että otetaan niinku niitä riskejä pois, mitä liittyy siihen, että on epäpuhtaat neulat ja niin edelleen. Et sinällähän se ei ole niinku väärin yksilön kannalta, mutta aina kun me lisätään rakennetta, jotakin systeemistä tapaa semmoiseen, mikä ei ole kannatettavaa, niin en mä ainakaan usko, että se vähentää käyttöä. Ja se on niinku vaan väistämätön kehityssuunta, että sen takia missään tapauksessa. Niin, kun mä en usko, että se tavallaan ajatus siitä, että oikeasti ne huumausaineongelmaiset, ne addiktoituneet ihmiset, että niiden avuksi tämä järjestetään, niin mä en usko, että ne tulee sinne käyttöhuoneeseen. Ne vetää edelleen siellä luolassa tai omalla kämpällä tai julkisessa vessassa ne kamat. Ei ne rupea miettimään, että mennäänkö tuosta nyt metrolla jonnekin, että päästään, vaan se tapahtuu silloin, kun se saadaan näppiä. Näiden huumausaineiden käyttöhuoneisiin niin kuin etukäteen tässä esityksessä budjetoidut rahat käytettäisiin sitten vaikka niin kuin päihdevalistuksen lisäämiseen, tämmöiseen niin kuin terapiapalveluihin. Että kyllä mä uskon siihen, että tämä voidaan tämmöisillä pehmeillä arvoilla ratkaista. Lasten ja nuorten huumausaineen niin kuin valistukseen pitää varmasti panostaa vielä entistä enemmän, koska se mitä Marko tuossa sanoit, että on niin kuin muuttanut muotoa ne nuorisotähdet, joita nuoret ihailee, niin kuin aikaisemmin he käytti alkoholia, ja nyt ne vetää sitten avoimesti vaikka kokaiinia, ja kokaiini on saanut tämmöisen niin kuin luksushuumeen niin kuin, brändin, ja meillä tehdään niin kuin TV-sarjoja ja myydään paljon kirjoja sillä, että kuka on pystynyt tekemään niin kuin glamouria tämmöisestä niin kuin huumausainekaupasta, niin se on hyvin huolestuttavaa. Ja mä itse asiassa uskon, että tavallaan miettii tätä valistusjuttua, niin joo, mutta miksi jotkut ihmiset tai ihmisryhmät ajautuu huumeiden käyttöön, niin ne juurisyyt on jossain muualla, ja ne on todennäköisesti sellaisia, mihin paremmalla perhepolitiikalla voitaisiin vaikuttaa, ettei niin kävisi. Et tietyllä lailla niin kuin joissakin yksilön näkökulmasta tuommoinen käyttöhuone voisi olla puranaa päänsärkyä, mutta se itse päänsäryn syy, sitä ei tutkita, eli pitäisi oikeasti miettiä niitä, että mihin. Kun sitten taas tämä sama poliittinen niin kuin marginaali, joka tätä ajaa, niin ne ei ole valmiita tekemään kunnon perhepolitiikkaa. Ei olekaan.
Niin sitten niin kuin tavallaan se ei ole yksi siinä ei ole, niin kuin, siinä ei olla linjakkaita ja sen takia sitä on niin kuin vaikea ymmärtää. Ja tuossa niin kuin oikeastaan vielä palaan siihen, että ilman muuta pitää tehdä valistustyötä ja sinne pitää niin kuin satsata, mutta niin kauan kun meillä ei laiteta täytäntöön edes niitä minimitason rangaistuksia, mitä meillä on huumeisiin liittyen, niin kauan me ei tulla sitä valistuksen niin kuin tuottamaa hyötyä myöskään ulosmittaamaan, että sen takia mä käytän ilmaisua, että on kovemman huumepolitiikan kannattaja, koska tällä hetkellähän tuollahan on kylät Turut täynnä niitä henkilöitä, joihin ei puututa, ei ole resurssejakaan puuttua. Mutta jos me noudatettaisiin vaikka nykylainsäädäntöä, niin mä väitän, että se on kuitenkin tietynlainen pelote. Niinhän se on ylinopeuksissakin. Kyllä siis miksi meillä ylipäätään sit on lainsäädäntö ihan tavallaan missä tahansa asiassa. Kyllä. Hei, missä asiassa olet muuttanut ajatustapaasi pojat politiikassa tai ajattelutapaasi? Seuraava kysymys. Mä voin aloittaa, kun Anna mennä. mä oon ollut vähän pitempään politiikassa, niin en pitkään, mutta vähän pitempään. Niin silloin kun mä oon lähtenyt politiikkaan, niin mulla oli semmoinen ajatus, että mä pystyn vaikuttamaan niin kuin myös lyhyellä aikavälillä. Eli tänään kun mä teen tämmöisen esityksen, niin huomenna se lähtee, niin kuin, ei nyt ihan näin naivi, mutta kuitenkin niin, että kun on tottunut yksityisellä sektorilla, kun on toiminut koko työuran, että niitä muutoksia pystyy saamaan aikaiseksi. Niin nyt on niin kuin ymmärrys lisääntynyt siitä, että se ottaa kuitenkin oman aikansa ennen kuin se, vaikka olisi hyväkin asia, ja vaikka se saisi todella laajan niin kuin kannattajajoukon vaikka jossakin valtuustossa, niin se ottaa sen oman aikansa ennen kuin se lähtee se laiva. Se on kuitenkin aika iso se paatti, mitä pitää kääntää. Niin siinä kohtaa mulla on ajatusmaailma ehkä hiukan muuttunut, että en usko tämmöisiin niin kuin nopeisiin käännöksiin, ainakaan tällä kokemuksella mitä on, että pystytään, totta kai suuntaa pystytään niin kuin reivaamaan, mutta ei ehkä ihan niin nopeasti, mitä mä ajattelin silloin, kun lähdin politiikkaan. Joo, mun poliittinen ura on aika paljon lyhyempi. Ehkä varmaan ajan myötä on silmät vähän enemmän auennut sille, että vaikka Santeri Alkion ajatusmaailman tavoin ollaan varmasti sillain siitä yhtä mieltä, että ihmisellä on oma vastuu myöskin siitä itsensä huolen pitämisestä, niin ehkä sillain aika on tuonut lisää ymmärrystä siihen, että tällä meidän sosiaalitukijärjestelmällä on oikeasti paikkansa. Tässä meidän yhteiskunnassa, meidän keskuudessa elää ihmisiä, joilla vaikka jonkin terveydellisen syyn vuoksi tai monen sattuman summana on niin vaikea tilanne, että meidän tehtävä on sitten yhteiskuntana pitää huolta. Niin ehkä tuommoisessa asiassa varmaan niin kuin en mä voi sanoa, että vasemmalle menty, mutta ehkä sieltä oikealta poispäin tultu, että kyllä hyvinvointiyhteiskunta mitataan lopulta sillä, että mikä on meidän kyky huolehtia heikoimmassa asemassa olevista. Niin ja tavallaan sitten se, että kaikki asiat ei ole kuitenkaan loppupeleissä ihan pelkästään itsestä kiinni, että vammaudut, miten sinua sen jälkeen, että tavallaan kaikissa asioissa se, ehkä tuossa niinku, mä yritin kanssa miettiä, että missä ajattelutapa on muuttunut, mutta ehkä se on tullut just vähän samoista, mistä te puhuitte, että kun ikää on tullut, niin on alkanut ymmärtämään myös paljon enemmän niitä toisenlaisia katsantokantoja tässä, että sitä silloin nuorena ajatteli, että miten joku voi ajatella noin. Nyt kun kuuntelee toisten ihmisten puheenvuoron, niin helpommin yrittää miettiä, että miksi toi ajattelee noin, että kun mä en ole yhtään samaa mieltä, että mistä se niinku ponnistuu. Etkä sä on niinku pehmentynyt iän myötä sitten. Kulmat hioutunut pois ja niin. Voi kuule, Valtteri, voin luvata, että niinkään sullekin. Sitähän tulee niinku iän myötä, niin sitähän, kun sanotaan, että särmät hioutuu, niin kyllähän siinä on niinku vinha perä, että jos katsoo noita meidän... Mä luulen, että se on vain testosteronituotanto laskee. Sitä vielä odotellaan. Vaikka otetaan Vanhasen Matti, joka on siis niinku äärettömän pitkän uran tehnyt, tai kuka muu tahansa meidän pitkän linjan poliitikko, joka on niinku ollut pitkään vaikuttajana, niin onhan se harkintakyky, se kokonaisuuksien näkemys ja niin, miten ne hahmottaa sen kokonaistilanteen. No kyllä se karisma on valtava, miten Vanhanen täyttää huoneen isonkin valtuustosalin pelkästään olemuksella. Joo.
Joo, ja siellä on, siinä on jonkun verran niin kuin vielä matkaa meillä siihen, että me samalla tavalla nähdään. Niin kuin, ja sehän tulee vain ajan myötä. Mutta se on toisaalta niinku ihan hyvä, että nuorena, kun ei vielä tiedä kaikesta kaikkea, niin ei tarvitse niinku miettiä, vaan ottaa vaan roskisti kantaa. Ja mun mielestä se, mitä itse kaipaan, minkä takia mä oon ihan fiiliksissä, kun tulee nuoria niin kuin politiikkaan mukaan, että siellä ei ole niitä rajoitteita. Mä itse mietin tuossa päivällä, kun ajelin autoon, niin mietin sitä, että kuin siistiä itsekin, kun on lähtenyt politiikkaan mukaan, niin kun ei ole tavallaan semmoista rasitetta siitä, tietoisuutta siitä, että kuin hitaasti todennäköisesti asiat muuttuu, niin se on niin tuoretta, että mietipä, kun saataisiin joku 18-vuotias tuonne johonkin valtuustoon mukaan, kun ei ole, eikä tarvi olla minkäänlaisia niin kuin näkemyksiä, muuta kuin, että se voi vetää ihan fiiliksellä, että näin mä ajattelen. Niin, ja sitten tuosta löytyy niin kuin maailmalta esimerkkejä, että me ei tarvitse mennä kuin Amerikkaan, niin siellä saattaa ihan minkälaisia pölvästejä tahansa päästä niin kuin presidentiksi, ja niin kuin alkaa tapahtua. Ja mihin viittaat? Ootko avata vähän tarkemmin? Tästä tuli mieleen joku TikTok, kun jossakin joku vähän platonisestikin sanoi siinä niin kuin naamaperuslukemilla, että voiko olla niin kuin totta, että jos joku sanoo vain, että viittaa siihen, että se idiootti, niin 90% maailman ihmisistä tietää, kenestä puhutaan. Joo. No niin, seuraava kysymys, mitä on katsojat kuuntelijat meiltä kysynyt, on, että missä asiassa et olisi valmis tekemään kompromissi? Tämä onkin vähän vaikeampi kysymys. Varsinkin kun puhutaan keskeltä sanottu podcastissa. Politiikkahan on täynnä tietysti semmoista niin kuin konsensuksen hakemista ja keskitien hakemista. Mulla nyt tulee ensin mieleen tuossa sitten jotain semmoisia niin perustavanlaatuisia arvokysymyksiä kuin joku eutanasia tai kuolemantuomio tai sitten ehkä joku tällainen niin kuin päihdepolitiikkaan liittyvä juttu, missä ei olisi mahdollisuutta tehdä kompromissia, mutta kyllä varmaan tuolta työelämästä sillain sen oppinut, että joskus on parempi laiha sopu kuin lihava riita. Mulla ei oikeastaan tule tuohon mitään muuta mieleen kuin oman tunnon kysymykset on käytännössä ainoat sellaiset, mitkä niinku tulee mieleen, että niissä ei ole kompromissille sijaa. Niin, itse mietin tätä kysymystä niin kuin arvokysymysten kautta, että ne mitkä on itselle omia arvoja elämässä yleensä, niin omien arvojen vastaan kompromissien tekeminen voisi olla niin kuin tosi vaikeeta. Ja se on tietyllä lailla tämmöisessä demokratiassa myös hyvä puoli. Äsken viitattiin tuohon, että joku saisi päättää kaikista asioista. Niin itseään suojelevaa on myös tämä demokratia siinä mielessä, että se mun arvomaailma on varmasti sellainen, mitä niin kuin kaikki suomalaiset ei jaa. Ja sen takia tarvitaan erilaisia puolueita, jotka sitten tuo niitä ja sitten sieltä haetaan. Ja mä ymmärrän myös sen, että myös sellaisia päätöksiä saatetaan tehdä, mitkä on mun arvomaailman vastaisia. Mutta arvojen vastaan on niin kuin vaikea tehdä kompromisseja. Ja sitten tietysti, kun niistä asioista päätetään ja ne saa niin kuin lainvoiman, niin totta kai sitten meidänkin arvomaailmaan tietysti kuuluu sitten toimia niin kuin lainkuuliaisena kansalaisena. Kyllä. Sitten. Joo, se on vahvaa. Sen jälkeen, kun laki on säädetty, niin se on laki. Juuri näin. Siihen asti voidaan tehdä miten politiikkaa. Valtteri Timo Soini sanoi sitä? Eikö kuka se sanoi jo aikaisemmin? Se oli tämä SMP:n, kun kansa on puhunut, niin pulinat pois. Niin, kansa on puhunut, pulinat pois. Joo. Kyllä Soinikin on sanonut. Niin, mutta se ei tainnut olla hänen alkuperäinen. Ei ole. Se ollut tämän Vennamo. Se taitaa olla Veikon lähtöjä. Joo. Mihin ovat kadonneet maltilliset visionäärit politiikassa? Yle Arkistosta löytyy ihan hullunen Areenasta kaikki vanhoja. Mä katsoin jotain 60-luvun presidenttivaaliväittelyä, jossa oli niin kuin kauniin ja tuli vähän semmoinen hellyttäväkin olo, kun ne kaikki poliitikot, presidenttiehdokkaat, Paavo Väyryset ja Iiro Viinasta, ketä siellä oli, ne oli niin samaa mieltä kaikista asioista, mutta ne oli niitä melkein viimeisiä aitoja valtiomiehiä, jotka rakensi tätä yhteiskuntaa niin kuin tosi hienosti silloin, että tämmöinen niin kuin rääpiminen, niin sitä ei oikein silloin niin paljon ollut. Se oli paljon enemmän toisia kunnioittavaa.
se keskustelu. Ja kysymys oli, että mihin ovat kadonneet maltilliset visionäärit politiikasta. Mä ajattelen, että kyllä niitä vielä on, mutta ne ei vaan saa näkyvyyttä. Juuri. Tämä sosiaalinen media, kuuluviin. 150 merkkiä, mihin pitää pystyä tiivistämään. Joku TikTok-jonne tekee siitä vaan niin räväkän videon siitä samasta aiheesta, niin ne maltilliset visionäärit jää pikkusen sinne, ehkä marginaaliin, mutta onneksi heitä on vielä olemassa. Mä oon myös samaa mieltä, että kyllä niitä edelleen on, ja väitän, että tämänkin pöydän ääressä on maltillisia visionäärejä. Ja sitten meitä TikTok-jonneja. Ja sitten, niin. Mehän me loutaan samaan pöytään. Mutta jos heittää siihen vaikka tämmöisen niin kuin, Tampereen nuorisokaksikko, Vikelius ja Bergbom, niin nehän on niin kuin kaukana maltillisista visionääreistä. Kysyä, onko Bergbom muuten maltillinen visionääri? Ei, mutta nimenomaan se, että miten he on nostanut päätänsä ja miten he on tullut kansan tietoisuuteen, niin just näiden uusien medioiden kautta. Ja ilman, että meillä olisi tämmöisiä uusia alustoja, niin tuskin he kumpikaan olisi kansanedustajia tällä hetkellä. Juuri näin, ja sitten Erkki Tuomioja saa paljon vähemmän vaikka sitten niin kuin näkyvyyttä. Mä en tiedä, kuinka maltillinen Erkki Tuomioja, mutta visionäärihän ainakin on. Mun mielestä nykyään hyvin maltillinen. Tullaan taas tähän ihan tuomaan karismaa, että ei muuta. Vetääkö politiikka puoleensa hulluja? No, mä voin sanoa, että ihan ilmiselvästi kyllä. Katsoo vähänkin ympärille. Niin. Pitäähän tässä vähän hullu olla, että tähän juttuun lähtee. Mäkin olen kokeillut vähän, että minkälaista on saada näpeille sitä tuolla sosiaalisessa mediassa, kun erehtyy vääristä asioista siellä linjaamaan. Mutta siis vakavasti puhuen, nyt kunta- ja aluevaaleissa aivan merkittävä pudotus ehdokkaiden määrässä. Edellisissä kunta- ja aluevaaleissa niin alkoiko meidän äänestysaktiivisuus 5. Siis kuntavaaleissa, niin, joo, kyllä. Jos me yritetään pitää edes niinku tavallaan laidasta kiinni siitä, että politiikka olisi vielä niinku demokratia, niin kyllä on pakko saada noita asioita ylemmäksi. Äänestysaktiivisuutta ylemmäksi, ehdokkaiden määrää pitää saada kasvatettua. Kyllä se vaatii aika kovaa nahkaa ja varmasti sitä hulluutta, että jaksaa sitä lähteä tekemään. Niin ei niitä kiitoshetkiä, niin ei niitä ihan hirvittävästi tule. Niin poliittisesti. Kyllähän tietyllä tavalla pitää olla niin kuin oma paketti aika hyvin kasassa, että sä pystyt lähteä. Et siinä mielessä pitää olla kyllä jonkun sortin hullu, että lähtee oikeasti eholle. Tässä olisi hyvä mielenkiintoista tietää, että mitä kysyjä niin kuin ajattelee tällä hulluudella, että onko se nimenomaan tällaista niin kuin masokistista hulluutta vai tällaista niin kuin mielenhulluutta. Niin siis tämmöistä, niin kuin, että on vähän niin kuin ylähyllyllä pölyä. No varmaan molempia löytyy. Niin, kyllähän niistä aina välillä pääsee tikun nokkaan. Espoossa oli se joku rikollinen päässyt. Onko se hullu, en tiedä. Onko mä hullu? Varmaan ainakin joittekin mielestä. Sitten jos ajatellaan sitä vaikka tämmöisen niin hulluttelun kautta, niin kyllähän se on ihan mukava, että on semmoisia väriläiskiä, vaikka joku tänään muisteltiin Veltto Virtasta tuossa, että on se niin kuin hauska juttu sillain, että se ei ole ihan sitä samaa pelkkää poliittista jargonia koko ajan, ja kaikki pukeutuu samanlaiseen frakkiin linnanjuhlissa, vai jollakin oikeasti paskeri päässä, ja ne ei ole aina ihan loppuasti harkittuja ne kommentit välttämättä. Niin, kyllä se aitous. Joskushan se hulluuden ja viisauden rajahan on niin kuin, hyvin häilyvä. Se on hyvin häilyvä. Et missä kohtaa se sitten muuttuu hulluudeksi, niin se jääkö sitten kuulijan päätettäväksi. Joo. Mielenkiintoinen kysymys tuosta niin eri näkökulmia. Se on vähän sama kuin politiikka yleensäkin. Että sama asia saadaan niin monta eri näkökulmaa, että ihmiset katsoo ihan eri perspektiivistä. Hei, Valtteri. Jos sä saisit sinusta tehtäisiin nyt keskustan puheenjohtaja. Saisit kaiken määräysvallan, niin mihin suuntaan keskustan pitäisi sun mielestä mennä valtakunnallisella tasolla? No katsokaako se ryhti paran? Tuossa pari kysymystä, niin kuin sä rupesit maalaamaan musta puheenjohtajana, niin piti sen totta. Kaveri innostui heti. Olen käytettävissä. Olen käytettävissä, joo. Siinä pari kysymystä aikaisemmin oli se, että ketä poliitikkoa ihailet, ja siinä tietysti se sano vielä, että ilmiselvä vastaus olisi mulla toki ollut niin kuin Juha Sipilä. Se Juha Sipilän ajan
keskusta, miten Sipilä sitä johti, laittoi ensin keskustan kuntoon ja sen jälkeen Suomen kuntoon. Okei, maksoi siitä sitten myöskin hintaa. Kyllä se olisi suunta, mihin minä keskustaa veisin talouspolitiikassa etenkin. Asia, mistä voisi olla hyvä keskustan sisällä myöskin puhua. Meillä on ollut ehkä Sipilän ajan jälkeen niin vähän semmoisessa niin kuin linjanhaku ehkä käynnissä, että mitä me ollaan mistäkin asiasta mieltä. Että tulee vaikka arvokysymyksiä päätettäväksi, niin sitten voi olla, että okei, se on demokratiaa, mutta toisaalta niin, että puolueen puheenjohtaja saattaa äänestää eri tavalla kuin varapuheenjohtaja, ja se niin kuin rönsyilee kovasti se että mitä me ollaan vaikka niin kuin suurista kysymyksistä mieltä. Nyt tarvitaan linjakkuutta. Mä uskon, että Antti Kaikkosessa varmasti on kaikki se, mitä tuohon tarvitaan. Me pitää ottaa selkeä talouspoliittinen linjaus, mitä mieltä me ollaan. Nyt ollaan tehty vaihtoehtobudjetti, sitä pitää vielä niin kuin kirkastaa ja alleviivata sitä, mutta olla ennen kaikkea yhtenäinen puolue, jolla on selkeä identiteetti. Sipilän ajasta löytyy niin kuin äärettömän paljon hyvää. Ne talouspolitiikka oli täysin oikeeta. Sitten me norminpurkutalkoot, mitä tarvisi Suomi edelleenkin hirvittävän paljon. Meillä on edelleenkin aivan järkyttävä määrä. Nykyinen hallituskinhan tekee niin kuin jonkun verran sitä samaa, mistä niin kuin pisteet heille, koska Mut siinä sitä tarvitaan pesuveden mukana paljon tarpeellistakin. Niin näyttää menevä. Ja sitten yksi semmoinen, niin kuin mikä olisi, vaikka et kysynyt, niin vastaan silti, että mikä olisi niin kuin minun keskustan suunta, niin on nimenomaan se, että meidän puolustus, siitä me ollaan yksimielisiä niin kuin läpi Suomen. Kaikki puolueet on siitä lähestulkoon yksimielisiä. Mutta meidän huoltovarmuus, koko maan asuttuna pitäminen, niin vaikka keskustalla on siihen siis selkeä näkemys, mutta jos vaikka näissä vaaleissa katsoo nyt vastauksia, niin ei se linja ole keskustallakaan niin kuin yhtenäinen läpi Suomen. Ja jos ihmiset aidosti ymmärtäisi, mitä se tarkoittaa, jos meidän Itä-Suomi, meidän Lappi tyhjenee, jos sen ymmärtäisi kaikki, niin kaikki olisi keskustalaisia. Koska kukaan muu puolue ei ole siitä niin huolissaan ollut läpi niin kuin vuosikymmenten kuin keskusta, ja siihen mun mielestä sitä pitäisi terottaa niin kuin entisestään keskustan, että mihin kaikkeen se vaikuttaa, mitä ne konkreettiset vaikutukset on niin kuin vaikka helsinkiläisen arkeen. Kun mä oon kuullut monesti, että pääkaupunkiseudulla keskusta ei ole trendaava puolue, niin kuin ei olekaan. Mutta ihan samat asiakysymykset itse asiassa on helsinkiläisessä lähiössä kuin Kittilän kirkonkylällä. Pois lukien susiongelma. Mutta se on aika lähellä jo Helsingissäkin. Ei sekään enää kaukana ole. Mutta sitä mä terottaisin. Ja sitten toki, niin kun tämä niin liberaali konservatiivi akseli, niin sehän on niin kuin linjattu keskustassa, että tänne mahtuu tänne niin kuin seinien sisään. Mutta kyllä sitä voisi vähän kaventaa kuitenkin, että nyt niin kuin minun ideaalikeskusta ei olisi ihan niin leveä sillä akselilla. Että kyllä mä haluaisin sitä vähän terävöittää, vaikka näinkin voidaan toimia. Mä mietin tätä, mistä tämä kysymys juontaa, niin mä uskon, että hirveän moni keskustalainen, joka on ennen vanhaa ollut keskustalainen, on ikään kuin menettänyt luottamuksessa keskustaa ja hakee sitä poliittista sijaintia, kuka vasemmalta, kuka oikealta. Ja siihen osittain yhtenä syynä voi olla se, että Sipilä jo osittain toi tahtomattaankin, mutta varsinkin hänen aikakautensa jälkeen myös ulkoisista syistä johtuen keskustan sisällä on ollut melko voimakasta valtataistelua. Ikään kuin, kun keskustan sisällekin mahtuu niitä oikeistolaisesti ajattelevia ja vasemmistolaisesti ajattelevia. Yksi sellainen niin kuin Sipilän, voiko sanoa, virhe oli se, että sehän määritteli, että hänen hallituksensa ei tule häntä vanhempia henkilöitä. Joku veti sitä nokkaansa, jolloin syntyi puolueen sisäinen oppositio. Alettiin tekemään, tämmöisestä pitäisi päästä pois. Jos perustetaan metsästysseura, metsästetään hyvällä porukalla, vuodesta toiseen käydään hirvenpyynnissä ja vaikka peuran pyynnissä. Ja sitten joku kerta sinne yhdistyksen kokoukseen tulee porukka, että nyt pitäisi vaihtaa tämä metsästys pois, että tämä on vanha-aikaista, että ruvetaanko pojat virkkaamaan. Niin kuinka moni teistä innostuu, että jes, aletaan virkkaamaan, että unohdetaan tämä metsästys. Tällä mä haluan kuvata sitä, että
keskustan pitää muistaa se, että mistä se on tullut. Minkälaista politiikkaa keskusta on ollut Suomessa rakentamassa. Jos Suomen bruttokansantuotteen kehitys piirretään diagrammille ja siihen alle ne ajanjaksot, kun keskusta on ollut hallitusvastuussa, niin se on kivaa luettavaa keskustalaisten kannalta. Eli se alkiolainen ajatus siitä, että heikossa asemassa olevia pitää tukea, mutta niitä ei hyysätä, koska yksilölläkin on vastuu. Perhe on yhteiskunnan ydinyksikkö, jonka hyvinvoinnista tulee huolehtia, koska jos se laiminlyödään, tulee kalliita lieveilmiöitä, kuten vaikka edellä mainittu huumekeskustelu. Ja yrittäjyyteen pitää satsata, että meillä on työpaikkoja ihmisille. Ja sitten tämä maantieteellinen, mihin Matti viittasi. Eli että keskustan pitää muistaa, että mistä me olemme tulleet, miksi me olemme olemassa. Ja nyt kun meillä on tullut tämä perussuomalaisten tapa, niin mä tunnistan myös tilanteita, jossa jotkut ajattelee, että meidän pitäisi lähteä tekemään sitä samaa. Annetaan perussuomalaisten nyt niittää se heinä, minkä ne on kylvännyt. Se ei ole sitä politiikkaa, jota pitkässä juoksussa, millä tätä maata rakennetaan. Se perusalkiolainen ajatus, keskustalainen ajatus ihmisestä ja politiikasta ja yhteiskunnasta, se on se, joka kestää aikaa ja tulee vielä olemaan. Joo, ja sitten kun liitetään vielä siihen tämä perhepolitiikka, missä keskusta ei ole onnistunut niin hyvin, niin kun otetaan se vielä tähän, että pidetään koko Suomi asuttuna aidosti, ymmärrytetään ne seuraukset, mitä siitä on, ja sitten perheisiin, siihen ydinperheeseen keskitytään niin kuin voimakkaammin ja tehdään niin kuin sen mukaista politiikkaa, niin se olisi mun keskusta, mitä niin kuin haluaisin olla. Ja olen tekemässäkin sitä, että pala kerrallaan sisältäpäin ja tiedän, että sille on myös tilausta. Mä ymmärrän, että se on niinku, keskellä oleva arvo, että annetaan mahdollisuus, niinku, että tulee oikealta ja tulee vasemmalta ja konservatiivia, liberaalia ja niin edelleen. Samalla ehkä tuoskin asiassa pitää muistaa, että keitä me ollaan ja mistä me tullaan ja mitkä ne lopulliset juuret on. Jos me ruvetaan koko ajan kumartelemaan tavallaan niin kuin joka suuntaan, niin lopultaan me sitten niin kuin pyllistetään omillemme. Että kyllä keskustan pitää mun mielestä pystyä myöskin rohkeasti vetämään yhteen, että keitä me ollaan ja mikä me identiteetti. Saa siellä olla myös eri mieltä. Jallis Harkimo kertoi jossakin omassa podissaan, että kokoomuksella tuli aina tekstiviesti, että mitä mieltä pitää olla. Ja siksi hän lähti siitä pois. En mä semmoistakaan kannata, kyllä sinne pitää mahtua erilaisia ajatuksia, mutta me ei voida olla kaikille kaikkea. Ei niin. Eikä ollakaan. Eikä tarvitse, siis eikä ollakaan. Niin se alkeolainen tapa vaikka sitä omasta vastuusta, niin ei se sovi kaikille. Jep. Kyllä. Joo, ja sitä omavastuuta, puhutaanpa sitten terveydestä tai vastuunotosta niin kuin työllisyyteen liittyen, niin sitähän viimeiset 10 vuodet, niin sitähän on niin kuin pyritty häivyttämään hyvinkin paljon, että kyllä yhteiskunnan pitää kantaa, ja se valitettavasti tulee sieltä niin kuin vasemmalta puolelta se, niin kuin taas oikealla sanotaan niin kuin hyvin vahvasti oikealla, että pitää olla vastikkeellista, vaikka työttömyysturva, niin kyllä mä oon enempi sitä mieltä itsekin, että siinä pitäisi ja voisi olla ihan hyvin jotain vastikkeellisuuttakin, mutta en ole toki sitä mieltä, että kunnantalolle jono sitten aamulla työttömät ja jaetaan tehtävät käteen. Että. Voi että kun olisi yksinkertaisia nämä kysymykset, mutta tavallaan se vastikkeellisuus ajatuksena, että jos se työttömyys pidentyy, mutta tiedätkö, että kuka tahansa voi joutua vaikka YT-neuvotteluissa, aivan täysin. Niin sulla tulee se kuukauden vaikka 3 kuukauden jakso, mutta kun sä oot itse ahkera, niin Suomessa tuppaa löytää töitä. No niin, aina on se disclaimeri, että niitä on niitä yksilöitä, jotka ei kerta, vaikka niin lähellä eläkeikää tai muuta, ja sitten niille pitää miettiä. Mutta sitten jos se, Juha Sipilä tätä aktiivimallia ajoi, ja se kyllä niin kuin markkinoitiin aika rummaksi jutuksi, vaikka mun mielestä siinä oli ihan oikeita ajatus. Todella paljon hyviä juttuja, ja sitten siinä kävi vaan valitettavasti niin, että media otti ja sai yleisen mielipiteen niin vastakkaiseksi, että siellä oli tosi paljon hyvääkin, vaikka siellä oli toki sitten niinku. Ja jos muistatte, että minkälaisia keskusteluja käytiin vaaliväittelyissä, niin silloin puhuttiin kannustinloukuista. Siis meillä itse asiassa Marinin, sinun arvostamasi poliitikon hallituksessa, näitä kannustinloukkuja vaan lisättiin. Siis on hyvin paljon enemmän ihmisiä, joiden kannattaa mieluummin olla työttömänä kuin hakeutua töihin, koska se töihin
edes osa-aikaisesti ajautuminen olisi heille taloudellisesti negatiivinen. Niin ja tarkennetaan kuulijoille, että mä en tosiaan arvostanut Sanna Marinin lumia kannustinloukkuun johtavuutta kriisin aikana. Me saatiin hyvä siis, nyt me on linjattu, että mitä keskustan pitää olla. Mä veisin sitä Sipilää kohti ja oikeammalle. Se pitäisi koko Suomeen asuttuna ja Marko Virkkaus piti lopettaa vai mitä? No niin, hyvä. Meillä on siitä hyvä konsensus. Joo, mietitään. Hei, mitä olette muuten mieltä? Lyötäisikö tämän viimeisen kysymyksen jälkeen part 1 tästä nippuu ja sitten äänitetään sen jälkeen part 2 suoraan tulilla. Tämä on nyt hyvä kysymys päättää. Mä luulen, että tämä on semmoinen kysymys, jota tosi moni, sellainen, joka vähemmän politiikkaa seuraa ja ymmärtää sitä päätöksenteon logiikkaa siellä taustalla, niin saattaa miettiä. Mikä siinä on, että ei voi vastata suoraan kysymykseen? On muuten loistava kysymys. Keskeltä kysytty. Kyllä. Siihen, jos asiat olisi niin mustavalkoisia, niin olisi, niin kuin itsekin on syyllistynyt monta kertaa siihen, ja sä itse yhdessä podcastissa niin ojensitkin mua asiasta, että kun ei saa vastausta. Mutta jos ne olisi niin kuin helppoja, että onko tämä sinun mielestä kaunis tämä pöytä, niin siihen on helppo vastata, että on tai ei. Mutta kun siellä on aina niitä asioita, minkä kautta, mitkä vaikuttaa siihen asiaan, niin se on äärettömän vaikea sanoa, että mä oon tätä mieltä, jos ei saa lähetysaikaa, kun siinä on se riski, että kun oot vastannut, niin sitä käytetään sua vastaan, sitä sun lyhyttä vastausta. Mutta kun sä ensin perustelet sen kaukaa ja kerrot sitten sen, miksi sä olet tätä mieltä. Mutta tuossa tullaan, mä muistan joskus, olisiko ollut urheilutoimittaja Riku Riihilahti, joka kertoi siitä, että minkälaista mediakoulutusta siis leijonapelaajille annetaan, kun jääkiekko MM-kisoihin mennään. Niitä koulutetaan puhumaan niin, että ne ei sano lopulta yhtään mitään, jotta media ei rupea niitä tenttaamaan. Siksi vaikka Kunneka Granlundia ja Mikko Koivua, ja se on semmoista jargonia, puhalletaan yhteen hiileen ja muistetaan jalat ja tehdään yhdessä töitä, niin sitten ne toimittajat myöskin kyllästyy kysymästä. Kyllä tuon kysymyksen takana ja myöskin Timo Soinin tekemien jytkyjen takana on mun mielestä selvä viesti siitä, että poliitikkojen pitää pitää pystyä myöskin vastaamaan suoraan kysymyksiin. Niin. Sille on paikka, sille on tilausta, sillä pystyy tekemään jytkyjä ja saamaan lyhytaikaisia voittoja. No, lyhytaikaisiakin voittoja. Toisaalta sit yksi puoli, että jos politiikka olisi vain suoraan vastauksia kysymykseen, niin meitä tämän podcastin sisältö muuttuisi, että dynamiikka muuttuisi aavistukseen. Joku kysyy kysymykseen ja sitten aina vastaan kyllä. Sieltä Perttula Sakari Sirkkanen kysyy, että mitä mieltä huumausaineiden käyttöhuone vastustan ja seuraa. Mutta siis toi on tärkeä palaute. Varmasti paitsi meille, mä en tiedä kumpusko tämä sieltä, että on katsottu meidän jaksoja vai sieltä, että on katsottu eduskunnan kyselytunteja. Niin kyllä tuosta on kaikilla opittava. Mutta hei, mä lähetän terveisiä mun appiukolle. Me ollaan poliittisella kartalla eriydytty tosi voimakkaasti. Ja silti me kunnioitetaan toisia, eikä siinä mitään. Mä oon saanut myös häneltä niin positiivista palautetta kylläkin kiertäen kaartain kautta rantain, mutta tästä samasta aiheesta, että eihän ne poliitikot kuitenkaan mitään. Hyvin ne vetää, mutta eihän ne kuitenkaan mitään sano. Mä otin sen kehuna. Ja miksi ei voi vastata suoraan kysymykseen? Niin nyt jos me mietitään, että asetellaan vastakkain meidän valtakunnan politiikka, siis nämä näkyvimmät poliitikot, jotka televisioissa ja lehtien palstalla ja radiossa saa sitä ääntä, niin ne on niitä, jotka kantaa kaikista suurinta vastuuta, jotka ymmärtää paljon enemmän niistä asioista, mitä me tavalliset kansalaiset voidaan ymmärtää. Niin kun he sanoo jotain, niin silloin on aina merkitystä. Niiden pitää miettiä, mitä ne voi sanoa, ettei sillä ole negatiivista merkitystä. Ja tästä on tämä Riikka Purran sähköveron nosto datakeskukselle hyvä esimerkki, että olisi kannattanut pitää suu kiinni, mutta ei tullut mieleenkään se, että meillä menee yhtäkkiä 14 hanketta jäihin. Veikkaan, että se jättäisi sen sanomatta, jos se nyt tietäisi, miten tuli käyty. Eli tässä tullaan tähän, että ei voi latoa ihan mitä tahansa suusta. Sun on pakko perustella se näkökulma, jonka perusteella sä oot jotain mieltä. Se perustuu, niin kuin se pohja ajataan, miksi näin, niin sen takia, että tätä yhteiskuntaa pystyy rakentamaan huomattavan paljon pidemmällä aikaperspektiivillä kuin se, että saanko mä ensi vaaleissa 10 vai 100 vai 1000 ääntä.
Joo, ja mun mielestä se ei saa olla niin kuin se peruslähtökohta millekään vastaukselle, että sä pyrit miellyttämään jotakin tiettyä ryhmää, vaan kyllä se pitää pohjautua siihen sun omaan politiikkaan. Ja tähän aiheeseen liittyy mun mielestä tosi tiiviisti myöskin se, että minkälaista kieltä poliitikot käyttää. Kyllä. Et jos me puhutaan niin kuin, semmoista kieltä, mikä ei aukea tavan kansalaiselle, ja siinä Soini on mestari, että kun se avaa jonkun tietyn poliittisen niin kuin umpisolmu, mikä on semmoista niin kuin hyvinkin jargonia, eli ei tarkoita, että käytetään semmoisia sanoja, mitä ei tavan kansalainen ole koskaan kuullutkaan, mitkä on poliittisia, niin siinä mun mielestä on paljon opittavaa, että me puhuttaisiin sitä samaa kieltä, että vaikka ne on tosi helppoja, niin kuin vaikka sote-hommissa, niin siellä käytetään niin kuin ilmaisuja, mikä ei aukea itsellekään. Vaikka mä oon 3 vuotta ollut mukana, niin joku sana, mikä tulee liian harvoin vastaan, niin joutuu kysymään niin kuin tyhmän kysymyksen. Ja sitten kun sitä pyrit avaamaan jollekin asukkaalle, joka kuulee sen sanan ensimmäisen kerran, jos se kuulee sen mun suusta, niin mä oon epäonnistunut. Mun pitää pystyä puhumaan semmoista kieltä, mikä on niin kuin ihan tämmöistä, niin kuin me tässä jutellaan. Ja sitä varten tämä podcast on luotu. Onpa kiva ollut vastata näihin kysymyksiin. Kiitos kuulijat kovasti näistä kysymyksistä. Me laitetaan ensimmäinen jakso purkkiin. Ottakaa meidät seurantaan YouTubessa, Spotifyssa, Instagramissa ja Facebookissa. Ja kun tämä jakso tulee ulos, niin tosiaan muutaman tunnin päästä alkaa Röykkä Resortissa suuri kasvun ja elinvoiman ilta. Siellä on vaalipaneelia vetämässä valtioneuvos Vanhanen. Me ollaan Matin kanssa siellä ja Sivulan Salla myöskin vaalipaneelissa mukana. Ja sen lisäksi valtionvarainvaliokunnan puheenjohtaja Markus Lohi pitää puheenvuoron aiheesta Tuplataan Suomen talouskasvu. Tämä oli Keskeltä sanottua. Tällä kertaa me palataan kakkososan kanssa tuttuun aikatauluun torstaisin. Kiitos. Kiitos. Morjens. Moi moi.